Tyhmin keksintö, mihin minä olen ikinä törmännyt, on yövalo. Ei itse asiassa nyt mä olen väärässä. Laavalampu on vielä tyhmempi. Ja se on myös salaliitto. Joo, on se kyllä aika tyhmä. tyhmä. Ja kiitos muuten tästä aihevinkistä. Tuli tuolta Spotifyn kautta Inski-nimimerkki. laittoi meille vinkin tähän aiheeseen. Joo, ja hei, laittakaa tosiaan Spotifyssa, jos kuuntelette niitä jaksoja, niin siellä on se semmoinen, mitä mieltä oli tässä jaksossa. Niin voitte laittaa sinne palautetta, mutta sitten voitte myöskin laittaa jaksoehdotuksia, tai jos haluatte jotain tiettyjä vieraita, tai, tai, voitte toki kertoa myöskin, mitä mieltä olitte jaksosta, tai, tai jos on joku oma kanta tähän kyseiseen salaliittoon, niin heitelkää niitä sinne. Ja nykyään myöskin jaksot YouTubesta ihan videon kautta, ja sitten somesta, Instagramista ja TikTokista löytyy myöskin semmoisia videoklippejä, jos Lyhyitä, niin ottakaa hmm. seurantaan Instagramissa, TikTokissa salaliitto ja YouTubessa myös Kyllä. Salaliittopodi, Mutta laavalampuja. Niin, no joo, siis vähän ne erikoisia. Nyt hän ei ole viime aikoina ehkä ollut ihan niin muodissa. Mä muistan, ne oli joskus 20 vuotta sitten. Niitä oli ainakin tosi paljon. Mä muistan, mun isosiskoilla varsinkin oli heidän huoneissaan niin perätti useampi tämmöinen laavalampu. Mulla ei tainnut olla omaa kyllä. Mä en muista, että mulla olisi kanssa ollut, mutta mä muistan kyllä niin kavereiden makuuhuoneessa niitä on niinku ihmetelty. Ja mä siis edelleenkin niinku vähän kiehtoo se, että mi mitä se siis on ja miten se toimii. Mm. Se on siis jotain mönjää, joka menee ylös, alas ja sit se vähän sillain niinku hehkuu. Niin. Mut sit sehän ei niinku varsinaisestihän, se ei sit kuitenkaan on niinku ees valo. No ei, ei se niinku on se vaan vähän sillain hohkaa. Niin. Että ja mä uskon, että jos se olisi niinku laavaa, koska laavahan on niinku tyyli koko maailmankaikkeuden niinku kuuminta-ainetta. Mm. Että sehän menee läpi kaikesta niin en mä usko, että se oikeasti on laavaa, että se on varmaan jotain niin kuin mönjää sit, mitä siellä menee. Niin, eli meinaatko sä, että tässä nyt se salaliitto on se, että se ei ole laavaa? Mikä suuri huijaus? Niin, ehkä. en <laughs> mä tiedä. Ei, mutta siis se on, siis sehän on ihan, mag- on ihan mageen niin sisustuselementti siinä mielessä, että, että sehän on niinku... Mikä tekee sisustuselementistä hienon, niin on se, että jos siinä on jotain, mikä vangitsee katseen, ja sitten toisekseen jotain, mitä ei ihan ymmärrä. Niin mm. -hmm. mulla ainakin tulee niin kuin, joka kerta, kun mä sen edelleenkin näen, niin vähän se, että miten toi siis toimii. Eli tuossa menee ylös alas tuommoista niin jotain nestemäistä, mutta niin kuin miten. Ja nyt oikeastaan itse asiassa kohti, ihan kiva, että nyt sinä, joka kuuntelet tätä, niin Heitä sinne mitä mieltä tästä jaksosta tai youtube kommenteista tai johonkin. Että miten se siis oikeasti toimii? Mm. Koska mä en siis edelleenkään tiedä. Mä olisin pian ehkä valmistautunut tähän jaksoon sen verran, että mä olisin kattonut, että miten tuommoinen laavalamppu toimii. Mutta mä en siis todella tiedä. Niin, no mä veikkaan, että koska tähän tää on ihan selvä salaliitto, tämä laavalamppu. Niin mä veikkaan, että tähän taustalle kitkeytyy joku, joku tämmöinen, tota, niin, joka liittyy oikeastaan vaikka tulivuoriin. Koska jos miettii, että ei nykyään tulivuoret ehkä ole niin aktiivisia, mitä ne oli vaikka joskus satoja vuosia sitten, tuhansia vuosia sitten. Niin olisiko sieltä jotenkin otettu sitä tulivuoren magmaa noihin lampuihin, jonka jälkeen ne tulivuoren aktiivisuudet olisi vähän hiipunut esimerkiksi? Tuo on ihan hyvä teoria, mutta nyt tässä kun kuitenkin elämme tietotekniikan keskellä, niin otin vanhan ystäväni Googlen tähän auki. Okay. Ja lauvalamppuhan siis toimii nyt näin, eli nyt ota kynä ja paperia esiin, nimittäin lampun tuottama lämpö kuumentaa säiliön pohjalla olevaa vahaa, kunnes sen tiheys alittaa nesteen tiheyden, jolloin se nousee ylös. Säiliön yläosassa vaha jäähtyy ja sen tiheys kasvaa, kunnes se vajoaa takaisin pohjalle. Eli tämä siis perustuu siihen, että siellä on pohjalla siis se itse lampu, mikä lämmittää siinä lampun päällä olevassa lasisäiliössä olevaa vahaa, mikä sitten nousee, ja sitten, kun se nousee tarpeeksi korkealle, mm -hmm. niin sittenhän se siinä ylhäällä jäätyy, ja sitten se taas laskee. Eikä tässä vielä kaikki. Nimittäin, nyt tulee ohjeet, miten tehdä itse laavalampu. Oh, okay. Täytä kolmannes pullosta vedellä, eli oletetaan varmaan tässä, tämä oli ykköskohta, niin mä, tässä varmaan pitää siis olla joku vesipullo, niin, tai siis niin kuin pu pu pullo. Näitä kolmannes pullosta vedellä. Kaada pulloon öljyä, kunnes siitä on täynnä kaksi kolmasosaa. Odota, kunnes öljy erottuu vedestä omaksi kerrokseksi. Niin, koska sinähän käy sillä Se on aika hieno mm. itse asiassa. Lisää pulloon pari tippaa elintarvikeväriä. Se valuu öljyn läpi veden pinnalle, eli sit se vesi värjäytyy. Pudota pore-tabletti pulloon, niin näet, miten laavalampu käynnistyy. Mikä pore? Joku perakka. Ilmeisesti. Tässä on joku video, mutta mä nyt en rupea tätä katsoa. No, mä niinku, toi voi olla ihan hauska, mutta en mä ehkä sisustuselementtinä näkisi missään mun yöpöydällä tai kokispulloa, missä menisi joku perokka ja jotain, jotain öljy, öljyseasta. Öljy ehkä se ei näyttäisi niin hienolta kuitenkaan. Ei, mutta se ehkä toi on semmoinen niin yksin asuvan opiskelijan laavalamppu. koska niinku laavalamppuhan jo sinänsä on aika sellainen niin poikamiestason ratkaisu. Mm. Niin sitten, että se on oikeasti jossain vanhassa, sä, rainbow kokin laiti pullossa. Se <laughs> on niin kuin, öljyä ja vettä. Okei. Okay, jos itse tekisin, niin mulla ei olisi ehkä edes sitä elintarvikeväriä, että se olisi todella se vähän läpinäkyvä. Niin. Ja sitten just sehän on joku niin vanha taskulampu tai joku, mikä <laughs> nyt on sitten sattunut löytyy vanhan puhelimen taskulamppu sinne alle mm. ja sitten berokka siihen pyörii, niin voi sitten olla, että, että se ei ihan olisi niinku kovin makea. Niin, voi olla, että tämmöiset satunnaiset seuralaiset vois vähän hämmentyä sit siinä ja lähteä takavasemmalle. Mutta olisi se hei, hyvä keskustelun aloittaja. <lacht> sillain, <lacht> hei anteeksi, mikä toi on? Joo, tein itse laavalampun löysin neti, netistä ohjeet, jotka olivat tosi vähän vaillinaiset, niin se niin ei, ihan niin kuin kerrottu. Mutta tämä oli siis ihan tieteen kuvalehden sivuilta, että on tämä niin kuin sillai, ammattilaispiireissäkin, mm. niin kuitenkin on mietitty, että miten laavalamppu toimii. Niin, ja mä just löysin myös tämmöisen uutisen, että tiedet tosiaan niin kuin yhdistyy jollain tapaa tähän laavalampuun, koska vuonna 1996 yhdysvaltalainen tämän tutkija Landon Noll, Mm -hmm. Niin hän on kehittänyt tämmöisen patentoidun menetelmän, jolla näitä laavalampujen, kun niistä muodostuu niitä sellaisia kuplakuvioita, niin niitä on käytetty tämmöisten erilaisten satunnaislukujen luomisessa. Nyt en ymmärrä. En mäkään, mutta, mutta siis jollain tavalla, sillä on tehty tiedettä, että, että kun on jotain sat, niin kuin satunnaisuuksia, mm -hmm. niin niitä on jotenkin laskettu, että minkälaisia niistä kuplista tulee, siinä laavalampuissa, se on semmoinen asia, mihin ei kukaan pysty vaikuttamaan. Niin, totta, se on vähän semmoinen niin lottoarvonta. Niin, niin, totta. Kyllä. Ja hei, nyt niille, jotka, jotka on niin kuin siinä mielessä fiksuja business niin kuin me, eli tässä nyt just miettii, että okei, okay, laavalamput oli 20-30 vuotta sitten muodissa, pakkohan niiden on kohta taas tulla, mm, mm. että pitäisikö niitä ruveta hamstraamaan, niin vastaus on kyllä, ja minä, poika, nyt tässä samalla, kun tätä valmistusta googlettelin, niin huomasin, että täällä oli myös hintaseuranta.fi, osoitteeseen linkki. Mitä maksaa laavalampu? Onko sulla Elias heittää jotain mulle arvioa? Mitä sä luulet, että tuommoinen laavalampu voisi kustantaa? Niin onko täältä ihan semmoinen ei mikään verokkamalli? Ei, en... tämä on ihan nyt niinku... No, mä, mä sanoisin, että tää on niinku ihan state of the art, mutta ei tämä nyt kyllä ihan mm. näytä. Mutta perus laavalampu. No joku 50. Ei, katso, nyt, nyt, sä, sä, saat olla hei kaksi. Aha. Mä koputtelen, hei, jos sä, sanot, jos sä, haluat 50 tästä maksaa, mä pistän sulle hei kaksi yhden hinnalla, nimittäin 22,90 olisi 24 tota, noin, niin 24 ja sitten taas hei paikallisessa Klaas Olsonissa, niin 25 euroa. Jaa. Ja siihen, sen saa toimitettuna hei sama hinta. Siinä ei tule toimitusmaksu erikseen. Jos tuot toisesta vähän hämärämmästä nettikaupasta, niin siihen jostain syystä koputellaan vitonen toimitusmaksu päälle. Niin. Mut, ei paha hei. Että nyt, nyt jos ostat makuuhuoneen tai yöpöydän täyteen laavalampuja, niin mä sanoisin, että viidestä kymmenen vuotta, niin sen jälkeen sä oot aivan niin trendi-aaluharjalla. Niin ja myöskin sä oot niin kuin tieteen edelläkävijä, että jos sä katsot niitä lukuja, niin sä ymmärrät jotain jotain näistä satunnaisluvuista ja susta tulee fiksumpi ihminen. Niin onko toi vähän sama kuin monesti sanotaan vaikka, että pienelle vauvalle kannattaisi soittaa Mozartia. Mm. Niin onko vähän sama niin kuin, että semmoiselle alakouluikäiselle, niin kannattaisi laittaa hei yksi, kaksi, miksei kolmekin laavalampuu makuuhuoneeseen. Että se tavallaan tietämättään vähän vahingossakin koko ajan. Siitä tulee tämmöinen joku matemaattinen nero. Niin. Kenties joku ammatti pelaa, jos osaa laskea todennäköisyyksiä, jotain tällaista. Mm. Ehkä mä tiedän, että se mulla on nimittäin aika huono rekordi pokeripöydässä. Me just Kevät-talvella käytiin poikain kanssa mökillä ja otettiin pieni pokeriturnaus. Täytyy sanoa, että mä olin, mä olin siis Vessanovi. Mä menin okay. auki ja sitten mä menin kiinni. Ja, ja tanoin, niin, <laughs> mulla ei ollut sillä niin hirveästi. Mutta johtuuko se siitä, että mullahan ei ole ollut laavalampua koskaan? Onko se todella näin, että laavalampu parantaa pokeritaitoja? Niin, ja mäkin hävisin aina mun siskoille kaikissa peleissä ja niin oli laavalamput mulle ei ollut. Eli tämä on nyt todistettu. Tämä on todistettu.